Yhteiskunnat kohtaavat ennennäkemättömiä haasteita, kun ilmasto lämpenee, luonnon monimuotoisuus heikkenee ja resurssit vähenevät. Näiden haasteiden ratkaisemiseen tarvitaan vahvaa eri alojen asiantuntemusta ja uudenlaista ajattelua. Me AFRYllä autamme asiakkaitamme ratkaisemaan näitä haasteita ja hyödyntämään murroksen tuomat mahdollisuudet. Sydämemme sykkii suunnittelulle ja muutos on työtämme. Muutos vie meitä kohti hiilettömiä ratkaisuja, kiertotaloutta, sähköistämistä ja digitalisaatiota. Ja niiden avulla rakennamme kestävää tulevaisuutta tuleville sukupolville. Yhdistämme monialaista suunnittelua ja digitalisaatio-osaamistamme energian, teollisuuden ja rakennetun ympäristön aloilla. Palvelumme kattavat hankkeen koko elinkaaren. Laajaan palveluvalikoimaamme kuuluvat strateginen neuvonanto, digitaaliset ratkaisut, tekninen konsultointi, suunnittelu- ja designratkaisut, projektin johto sekä käytön ja toiminnan tuki. Olemme rohkeita ideoissamme ja omistautuneita löytämään parhaat ratkaisut. Olemme lähellä asiakkaitamme ja hyödynnämme koko organisaatioverkostoamme löytääksemme hankkeisiin parhaat osaajat. Suunnitteluratkaisumme saavat aikaan muutosta yhteiskunnassa. Me emme halua luoda uudelleen historiaa. Me luomme tulevaisuutta.